Kiitos. Oi vitsis. Ihanaa olla Jyväskylässä ja teidän edessänne. Ja tosiaan se syy on se, että mä rakastuin savolaisen naiseen. You know, shit happens. Että, you know, mitäs teet, että se vain sitä kautta on tullut tämä kulttuuri vähän tutummaksi. Mutta oikeastaan se oli 10 vuotta ennen sitä, kun olin nuorena lakimiehenä New Yorkissa ja Montrealissa, ja mä haaveilin Wall Streetia ja puhelin soi, ja mä jouduin kauppakatuun Jyväskylään. Shit happens again. Mutta en kadu ollenkaan, koska avautui kaikenlaista kivaa. Ja olisin halunnut, että kun se puhelin soito tuli New Yorkiin, kun se olisi ollut kaunis elovenä tyttö, vaikka Savosta. Mutta valitettavasti se oli kalju suomalainen tiedemies Jyväskylästä, jo terveydenhuollon ja urheilualan huippuasiantuntija, joka rekrytoi mut johtamaan tieteellinen järjestö täältä käsin. Ja sitä se lähti, tämä matka tutkimaan, mitä on kulttuurin vaikutus menestykseen. Ja halusin myös avata, mikä on suomalaisessa kulttuurissa ne edut ja myös ikään kuin esteet menestykseen ja nimenomaan muutokseen. Ja tässä sote-uudistuksessa ne ovat tulleet kyllä minusta raflaavalla tavalla sitten esillä. Ja mä halusin käsitellä tämä asia teille. Ja mä pyydän anteeksi, että te joudutte kuuntelemaan tätä esitystä tällä ärsyttävällä kanadan ranskalaisella aksentilla. Tämä oli kyllä siis THL:llä ja muilla järjestäjillä tiedossa, mutta silti ne tilasivat mut tähän. Mutta kuten savolainen vaimo sanoo, siihen tottuu. Että hän on niin ihana rationaalinen nainen. Mä muistan, kun mä kosin Hanna vuonna 2002, ja mä teen sen oma kulttuurin, kun kulttuurin vaikutus on tärkeä, että mulla on italialaista taustaa, ranskalaista taustaa, pohjois-amerikkalaista taustaa, joten mun tapa kosia on vähän erilainen kuin ehkä tyypillinen savolainen miehen tapa kosia. Että mulla oli sviitti varattu kämpissä, ja oli kynttilät ja ruusoja, ja mä olen gitaralla ja olen polvellani, ja englanniksi mä sanoin, would you marry me? Ja hän sanoi, kyllä minä hyväksyn sun tarjouksesi. Aivan mahtava, ihana, aivan ihana. Ja tämä suomalainen ylirationaalisuus tuli taas esille seuraavana aamuna, kun ihanan yön jälkeen Hanna sanoi, että oot sä oikeasti tosissaan? Joo, olen oikeasti, baby, I just proposed to you at the camp hotel. I mean, mä oon tosissani. Ja, joo, okei, mutta jos oot tosissasi, että täytyy vain sanoa, että sun suomen kielen, no se on ihan paska. Ja sä et saa minkälaista uraa tässä maassa, ellei sä opit paremmin, joten tästä eteenpäin me puhumme vain ja ainoastaan suomea. Ja se, hey baby, that's tough, you know, se on tosi vaikea. Oot sä tosissasi? Joo, cool, I love you, baby. Ja tämä oli 2002, ja just 2012 mä olin kokouksessa Brysselissä, ja puhelin soi, ja Speakers Forum-johtaja soitti, ja sanoi, että joo, onneksi olkoon, sinut äänestettiin vuoden puhujaksi Suomessa ja suomeksi. Tämä ei voi, me täytyy nipistää oikeasti. Tämä ei voi olla totta. Tämä ei voi olla totta, mutta siis se kertoo jotain menestyksestä ja muutoksesta, että muutos on mahdollinen ja mikä on se matka muutokseen. Ja mä oon puhunut ja paljon tästä sen jälkeen suomalaiset rakastavat tittelejä, ja jos olet vuoden puhuja 2 kertaa valittu ja kutsut tilaisuuksiin. Ja niitä on ollut nyt yli 200 tilaisuutta 2 vuodessa ympäri Suomea, ja minä puhun suomalaisuudesta suomalaisille. Eikö se ole nerokasta? Ja olen tutkinut tämä asia oikeastaan paljon 10 vuotta, ja mä muistan, kun mä olin täällä yliopistossa, mä kirjoitin 5 kirjaa
kun mä olin täällä, ja tietokirjoja, ja ne ovat ihania kirjoja ainakin mun mielestä, mutta heillä oli kaikissa paha bugi kaikissa kirjoissa, joka on kirjoittanut yliopistossa täällä ja myös kauppakorkeakoulussa Helsingissä yksi kirjoitin. Ja joka ikisessä kirjassa, joka kirjoitin ennen tämä kirja, mistä nyt kohta puhun, oli just tämä paha bugi, että lukija aina sammui sivulla 5, aina. Kuka on joskus lukenut tällaista kirjaa? Tällaista, joo, ja niitä on paljon. Ne ovat tärkeitä kirjoja tietenkin. Meidän alalla, kuten mun alalla, on just niitä tieteellisiä kirjoja, ja ne ovat tosi tärkeitä. Mutta mä halusin kirjoittaa kirja, joka oikeasti inspiroi ihmisiä, vähän niin kuin Malcolm Gladwell, Jim Collins, ja ne ovat mun henkilökohtaiset sankareita just business-kirjalaissa. Ja mä halusin kirjoittaa just tämä taloustieteellinen ja yhteiskunnallinen merkittävä kirja. Ja mä lähestyin pomoni silloin, mä olin Veikkaus Oy:n johtajana ja esimies oli Risto Nieminen. Ja mä muistan, kuinka kannustavaa suomalainen kulttuuri on. Se on ihanaa, että mä sanoin, hei Risto, mulla on hieno idea, että työnimi se mun seuraavalle kirjalle, mä tarvitsen vähän virkavapaata. Ja mitä mieltä? The Finnish Miracle! Ihannuksen ihmeen maa. Ja hän katsoi mut suoraan silmiin ja sanoi, Andre, höpö, höpö. Tosi kannustavaa, ihana. Että kyllä muutos tapahtuu hitaasti Suomessa ja nyt mä tiedän miksi, että heti jopa paras kaveri hakkaa päähän, että onpas tyhmä idea. Ja mikä on ihanaa, koska tämä oli mahtava tutkija, mä haastattelin ihmisiä, jotka olivat menestyviä suomalaisia. Tämä on pieni lista niistä, ketä mä haastattelin. Ja mä kysyn heiltä, että mikä on suomalaisuudessa, kulttuurissa menestyksen ajuri, ja mikä on suomalaisessa kulttuurissa ehkä este menestykseen ja muutokseen, ja positiiviseen muutokseen. Sain hirveästi sitten dataa, ja siihen aikaan oli tämä data, että Suomi oli maailman paras maa, paras koulutusta, vähiten korruptoitunut maa, maailman onnellisin maa. Kuka uskoo siihen? Mutta se on fakta, hei. Ja maailman paras IT-maa, myös terveyshuollon alalla maailman tehokkaimmista maista, myös teidän alalla, opetusalalla, kuten täällä on merkitty. Siis hirveästi on tätä dataa, joka puolustaa sen, että hei, ihan ok maa tämä Suomi on. Ja mä lähestyin taas Risto Nieminen, ja mä tarvitsin muutaman viikon pois töistä kirjoittamaan tämä pari vuoden aikana kaikki vapaa-ajat siihen, ja kyllä syntyi tietokirjaa. Ja hän katsoi taas mut silmin ja sanoi, että Andre, tämä ei tarkoita, että meillä on asiat hyvin. Tämä tarkoittaa vaan, että kaikille muille maille, no heillä on vakavia ongelmia. Etkö tajuu? Joo. Ja sitten kuitenkin pääsin sopimukseen, mä sain sen ulos ja olen iloinen, että mulle puuttu vain parisata kappaletta ja tästä kirjasta tulee kautta aikojen eniten myyty bisneskirja Talitum historiassa. Että ihana soita Ristolle ja hän sanoi, että joo, kyllä Andre, mä tiesin, tämä on hieno kirja. Aivan mahtavaa tämä sun kirjasi, joo, aivan, no, unohdetaan se. Joo. Mutta mä halusin paljastaa tämän mallin muutokseen ja menestykseen, koska mä uskon, että se on erittäin arvokasta myös teille, kun on hirveästi muutoksia nyt tulossa tällä alalle. Ja mä oon ollut puhumassa melkein jokaisessa lääkeyhtiössä Suomessa, että olen puhumassa AbbVie'ssa ja Eli Lillyssä, Eli Lilly -porukalle, MSD:lle, kaikille. Ja olen myös puhunut tiedon tilaisuus, Fujitsu-tilaisuus, CGI-tilaisuuksissa teidän alasta. Joten tämä on hyvin lähellä sydäntä ja olen tutkinut sen verran, että miten tämä malli voisi olla teille hyödyksi, ja halusin vähän paljastaa sitä. Joten mä paljastan nyt. 10 vuotta olen tutkinut, mulla on noin 5 tutkintoa ympäri maailmaa, ja oletteko valmiina? Tämä on mun malli menestykseen. Oletteko valmiina? Vielä hereillä? No niin, hei, kuka on oppinut jotain uutta tänään? Yksi juttu. No niin, ei turhaa päivää, okei. Okay. No tulee lisää, oletteko valmiina? Tässä se on. Jää! Yeah! Otaisin uploadin tästä, että kiitos. Eikö se ole hieno? Tämä on mun suomalainen menestyksen malli. Tässä on sinivalkoinen, yksinkertainen, luminen,
vähän niin kuin teikäläisiä. Aivan, joo. Ja tämä on metafori tai sellainen vertauskuva siihen matkaan, mitä tarvitaan muutoksiin. Ja se ensimmäinen, ja tämän mallin nimi on mahdollisuuksien polun malli. Ja etappeja ovat alussa helpoja ja sitten lopussa erittäin vaikeita. Ja se ensimmäinen askel muutokseen, mikä se on? Mikä se on? Kuka voi huuttaa vastauksen? Tai idea siitä. Kun lähdetään uusi hanke, uusi sairaala, uusi tapa hoitaa ihmisiä, mikä se ensimmäinen askel on, että se onnistuisi? Kuka sanoi? Sä oot kameraman täällä ja sä oot fiksun kaveri koko huoneessa. Aivan mahtavaa. Onneksi oli. Ja hieno. Visio nimenomaan, että se on edes mahdollista, eikö niin? Että wow, että tämä ikään kuin kuuluu siihen tutka-alueen, joka me koetaan mahdolliseksi alueeksi. Ja tämä on äärimmäisen tärkeää, että me pysymme avoimena. Avoimuus on niin tärkeä. Ja mä oon nyt kysynyt tämän kysymyksen 30 000 suomalaisille ja vastaus on melkein aina sama. Mä kysyn teillekin, että ovatko suomalaiset avoinmielisiä? Kuka sanoo kyllä? Kuka sanoo ei? No niin, melkein tasaisesti menee tässä porukassa. Joo. Mä luulin, että kuten monet, että suomalaiset ovat vähän sisäpäin kääntyneitä, ei niin avoimia, mutta mä olin väärässä, kun tutkin asiaa. Koska on 3 asiaa, joka tutkitusti avaavat sitten tämä kenttä, että mikä on mahdollista. 3 asiaa. On muitakin asioita, mutta ne tärkeimmät tässä. Ne ovat tieto, energia ja suvaitsevaisuus. Tietoa on paljon Suomessa, energiaa teidän ansioista on paljon. Fyysistä ja psyykistä energiaa on paljon enemmän Suomessa kuin esimerkiksi 70-luvulla, kun oli surkeat luvut. THL:n tohtori Puska sitten tutki sen. Siihen aikaan herra Puska on mulle hyvin tuttu sitten, kun tehtiin yhteistyötä, kun mä johdin The International Council of Sports Sciencein, että mahtavia tutkimuksia tehty, ja että kyllä teidän kansanterveystilanne 70-luvulla, 80-luvulla aika surkea, että nyt se on jopa hyvä. Että, ja on myös asioita, jotka ovat jääneet, että muutama muita pipejä suomalaisessa kulttuurissa tai terveyskulttuurissa, että suomalaiset ovat ykkösmaa itsemurhassa esimerkiksi. Että se on joskus pitänyt paikansa vuonna 1992, kun oli lama. Se oli totta, mutta nyt Suomi on rankingissa, sen surullisessa rankingissa 15. Okay, ei hyvä, mutta paljon parempi kuin ykkösiä siihen. Että, joten asiat ovat menneet reipaasti eteenpäin teidän ansioista. Mutta sitten suvaitsevaisuus. Tämä on mielenkiintoinen. Ovatko suomalaiset suvaitsevaisia? Kiitos. Okei. Okay. Mä väitän taas vastaan, että minusta monella tavalla Suomi on suvaitsevainen maa. Yksi indeksi, joka on mielenkiintoinen tässä asiassa, on esimerkiksi The Social Mobility Index, joka mittaa luokien tasa-arvo Suomessa. Sitä näkövinkilistä kyllä Suomi on hyvin avoin yhteiskunta ja reilu yhteiskunta, mutta on muutama asia, joka vähän tähän avoimuuteen tulee ongelmalliseksi. On tämä erilaisuus. Ja mä puhun tästä vähän myöhemmin, on myös se, että on tämä me ja he ajattelu. Että me olemme lääkäreitä. Nämä ovat sitten bisnesmiehiä tai lakimiehiä. Ei puhutaan heille. Tämä on meidän asia. Tämä on mun tontti. Että tämä, mitä mä sanoisin, tämä mahtava suomalainen arvo, joka on itsenäisyys, joskus menee vähän liian pitkälle ja ollaan sitä ei niin suvaitsevaisia ottamaan vastaan uusia asioita ihmisiltä, jotka ovat erilaisia. Mä tiedän myös, kun mä oon elänyt tässä maassa mamuna, että 25 vuotta, että on ollut aika hankala, että jopa niin, kun mä kosin Hannaa, että mummi sanoi, että älä nyt mene toi gigolon kanssa naimisiin. Aivan ihana, avoin, suvaitsevainen mummi. Aivan mahtava, ihana. Joo, ja hän toi gigolon jättää sut 2 päivässä. Ja nyt oli 2 vuotta, 2 lasta, 2 asuntoa ja nyt 15 vuotta toi savolaisen kanssa
Ja mummi viime kesänä katsoi kuitenkin silmiin hymyilleen ja sanoi, että kyllä se on ihme, että te olette vielä yhdessä. Aivan ihana. Mä rakastan meidän mummi. Kyllä hän on aivan ihana. Hän on meitä paljon auttanut, joten mä en sano mitään. Mutta kyllä suvaitsevaisuus on vähän kehityksessä siinä sukupolvella. Mutta tämä muuttuu koko ajan. Ja tämä just, se on niin tärkeää, että me voidaan muutoksia saada aikaiseksi meidän liiketoiminnassa. Ja yksi loistava hanke minusta on toi Change Day. Aivan, tämä on niin tärkeä tämä muutospäivää, millä tavalla me voidaan saada sitä aikaiseksi pieniä muutoksia. Ja niitä on tapahtunut. Niitä tulee siis, no lääketeollisuudesta tulee koko ajan mahtavia patentoituneita siis lääkeitä, ja mahtavia on tulossa lisää. Mutta myös sen lisäksi on tämä IT-järjestelmä myös tuottanut mahtavia ratkaisuja, Fujitsun, Fixun sairaalan ratkaisuja, aivan mahtavia ratkaisuja. Mutta mikä on tosi kiinnostavaa on myös tämä startup-toiminta Suomessa, joka on saanut aikaiseksi loistavia uusia startupeja, jotka ovat luoneet uudenlaisia toimintatapoja teidän alalle, että MeDoc on mahtavaa esimerkiksi siitä, tai Netimidi on myös loistava startup, mihin olen tutustunut pääkaupunkiseudulla. Jyväskylässä mun henkilökohtainen lempi startup, se ei ole startup enää, on tämä First Beatin startup. Siis se voisi olla sitten oikeasti maailmanlaajuinen hitti. Ja mä toivon, että se tulisi enemmän sellaista, joka on oivaltanut uusia tapoja analysoida, mitata sitten syken mysteeriä. Että aivan mahtavaa sitten toimintaa tällä alalla. Mutta se vaatii avoimuutta. Omalla alalla mä voisin sanoa, kertoa teille hauska tarina, että olin Veikkaus liiketoiminnan johtaja, tämä meidän viihdeen liiketoiminnan johtaja, monta vuotta, ja mun edeltäjä oli erittäin avoin ja suvaitsevainen suomalainen mies, mahtava tyyppi. Hänen isänsä oli kommunismin filosofian professori, oli tosi mielenkiintoinen kaveri, ja tämä Risto Rauteesta tuli diplomin insinööriksi, mutta hän oli myös semmoinen taistelija, muusikko 70-luvulla, ja semmoinen peace and love kaveri, ja hän oli onneksi meillä johtajana, ja vuonna 1997 hän päätä yksin, koska Matti Ahde oli vähän ulkona silloin. Että ainakin näissä asioissa, muissa asioissa hän oli tosi perillä, mutta että näissä asioissa tekniikka ei ollut hänen jutunsa. Että hän sanoi, että hei, nyt lähdetään ensimmäisenä maailmassa nettiin vuodesta 1997. Ensimmäinen rahapelitransaktio, laillinen rahapelitransaktio maailmassa on suomalainen. Se on Veikkaus Oy, ja mun edeltäjä tavallaan oli sen asian takana. Mahtava, hyvin avoin kaveri. Samana vuonna, 1997, mulla on hyvä kaveri, kun mä olin opiskelemassa vielä silloin Kauppakorkeakoulussa Helsinki, kertoi tästä hienosta tarinasta, että hän oli puhumassa internetistä Keskon hallitukselle samana vuonna. Hieno tunti, hän oli Accenturin asiantuntija ja hieno esitys. Tietenkin accenturilaiset osaavat tehdä mahtavia esityksiä. Ja sitten tuli hiljaisuus ja hallituksen puheenjohtaja sanoi, kiitos hyvästä esityksestä, mutta miten nyt varmistetaan, että tämä ei koskaan tulisi Suomeen? Aivan mahtavaa. Ja missä me ollaan 20 vuotta myöhemmin? No, Veikkaus Oy on tämän maan suurin B2C-kauppa, joka myy 800 miljoonaa euroa netin kautta. Ja kivijalka on kasvanut melkein koko ajan, kaiken lisäksi. Ja sen, mutta missä Kesko on, ne sulkevat antiloita joka paikassa. Se on se hinta, kun ei olla avoimia tarpeeksi ajoissa. Olka avoimia muutokseen, kannattaa. Ja millä tavalla sitten tämä voisi tapahtua, tämä mahtava Change Day, mutta mä toivon, että joka päivä on teille Change Day, muutospäivä. Te voitte harjoitella, että tehdä jotain uutta joka päivä, tehdä asiat vähän erillä tavalla, vai erillä kädellä, eri reitti töihin tai jotain. Ja sitten mä haastan teille tekemään yksi juttu joka vuosi, joka on tosi haastava, joka kuulostaa tällä hetkellä mahdottomalta. Ja tehkää se. No,
jälleen kerran mamuna tässä maassa, mä oon kokenut kaikenlaista. Ja tämä on nyt minun hauskaa tarina. Meidän kulttuurissa Pohjois-Amerikassa pitäisi aina olla yksi joke. Ja kun mä oon ollut tosi tylsää tähän mennessä, haluaisin tämä tarina kertoa teille. Ja se liittyy tämän avoimuuteen. Että olin täällä Jyväskylässä yliopistossa ja mä sain kutsun suomalaisiin häihin, perinteisiin suomalaisiin häihin. Kiinnostavaa. Mä tulin paikalle ja oli iso kulttuurishokki, kun oli hieno kartano, mutta se oli tyhjillään siellä Suolahdessa. Kaikki olivat siellä metsässä. Ja kaikki oli kansatanssiporukkaa, että ne vain tanssivat. Minun silmiin oli tosi eksoottista, että wow, Robin Hood's wedding. Se oli wow, tosi hieno. Ja sitten oli hieno dynamiikka tämä suomalaisen naisen kanssa, että se on ollut mulle aina vähän hankala, että tämä hiljaisuus. Että ne oli ihana elovenä tytöt siellä ja mä olin sinkumies silloin ja ne katsoivat minuun ja mä katsoin heihin. Ja sitten ne keskustelivat keskenään ja mä vain kuulin, että ymmärsin, että no nyt pitäisi varmasti puhua englantia. No niin, hei hei. Ei kovin avoimia, mutta ei se mitään. Sitten tuli henkilö, joka on edelleen ehkä mun paras kaveri, paras ystävä tässä maassa. Hänen nimensä on Arvo Keski-Suomesta, oikeastaan hän on Lapista kotoisin. Anyway, hän tulee mun luona ja hän ei oikein osannut puhua englantia niin hyvin silloin, että... Ja hän sanoi, Andre, are you bored? Ja mä sanoin, mä kuulin, että Andre, are you borat? No, I'm not bored. Oh, bored, no, it's okay. No. Okay, come with me. Se on kiva. Hän vie mut kartanoon, joka oli tyhjillä. Hän vei mut pieni huoneeseen. Ja siellä hän sanoi, Andre, take your clothes off. Mä haluan olla avoin. So, hey, you know, Arvo, you're a really sexy guy. But I'm on the other side of that. So, thank you, but no thank you. Ja hän sanoi suoraan, Andre, take your clothes off. Okay, what the hell? When in Rome, do what the Romans do. Yeah? Sitten hän vei mut saunaa, tietenkin. Keskellä häit. What else would you do? Olen avoin, ei se mitään. Hän avasi sen oven sen peremmälle. Mä tulin sisälle. Sitten oli tosi iso shokki. Siellä oli alaston nainen. Tässä vaiheessa Montrealissa, mistä mä oon kotoisin, soitetaan poliisille. Että minusta ei koskaan tule tuomari. Voi vitsi, isko skandaali. Tämä on huono juttu. Ja sitten hän sanoi, Andre, shit there. Okei. Okay. So shit there. Ja sitten mä teen asia, joka mä en koskaan tee tätä. Olen hiljaa. 3 minuuttia. Mä oon oppinut tää teiltä. Se on mahtava kirja tästä hiljaisuudesta, joka on hieno. Ne puhuu suomalaisista siinä kirjassa. Se on Quiet. The Power of Introverts in a World That Can't Stop Talking. Mahtava kirja, lukekaa, Susan Cain. Hän puhuu suomalaisista ja sanoo, että Suomi on introvertein, siis sisäänkääntynein maailmassa, ja se on hieno asia. Kun lukekaa, se on tosi kiinnostava. Mutta tässä tilanteessa oli vähän kiusallista, joten mun piti avaa tämä keskustelu hänen kanssaan, koska meillä sitten hiljaisuus on myrkyä, ja kaikenlaista typeryyksiä tuli ulos suusta. Excuse me, miss, but do you sweat here often? I mean, are you naked often with two strange men in a sauna? Blah, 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 kaikenlaista. Ja sitten toi Arvo sanoi, Andre, are you hot? Said, yeah, I'm hot. Okei, okay, come with me. Se on hyvä. Ulos sieltä. Ja sitten hän vähän ohi mennen sanoi, että Andre, we go to lake. Oh, järveen. Okei, okay, mahtava. Ongelma oli se, että tämä kartano ja järven välissä oli semmoinen pieni tapahtuma kuin hat! Ja sitten hän vei mut sitten suolaan tätä häiden välissä. Ja kaikki tulivat. Ja nämä mahtavat, ihanat elovenätytöt heräsivät eloon. Tulivat mun luo ja tanssivat mun ympärillä. Sitten me mentiin veteen ja se oli hemmetin kylmä. Ja kun me tulimme ulos sieltä, olimme vähän erinäköisiä. Oli tosi, tosi paha paikka. Tulimme takaisin saunaan ja onneksi se neiti ei ollut siellä enää.
Ja sitten Arvo sanoo, Andre, are you bored? Ja mä sanoin, no! Mutta nyt olen vihdoin avoin. Tehkää jotain tällaista kerran vuodessa, se on haaste teille. Mutta tämä on tavallaan helpoin asia. Tämä on helpoin asia. Mikä on vielä vaikeampi ja nimenomaan suomalaiset tosi vaikea on tämä seuraava steppi, joka on nimeltään yritys ja erehdys. Yritys ja erehdys. Tämä on tosi mielenkiintoinen asia. Ja ovatko suomalaisia hyvä tässä lajissa? Kun me tiedetään, että ainakin bisneselämässä, myös henkilökohtaisessa elämässä, 90% meidän suunnitelmista epäonnistuvat. Se ikään kuin kuuluu asiaa. Liiketoiminnassa me tiedetään, että tämä se on tutkittu asia. Mutta onko tämä, ovatko suomalaiset sinut tämän realiteetin kanssa? Mitä mieltä olette? Ihan intuitiivisesti. No, ei ollenkaan. Mä väitän niin, että suomalaiset, ja mä selitän miksi tämä on näin. Ja tämä on ollut sote-uudistuksessa minusta myös yksi syy, miksi on ollut haastava. Että se on jopa teidän DNAssa, teidän kielessä. Mun lempisanonta teidän kielellä on hieno sanonta. Se on, ken kuusen kurkuttaa, sen kataja kapsahtaa. Älä edes yritä mennä sinne. Tää ja tästä ei tule mitään. Ei oteta minkäänlaista riskejä. Ja miksi te olette niin? No, se lähtee vahvuudesta. Toinen kirja, joka esitettiin ensimmäinen kerta maailmassa, se kirja täällä lavalla. Se oli Malcolm Gladwell, kirja David and Goliath. Hän oli täällä, kun oli Nordic Business Forum 2 vuotta sitten, mä olin juontamassa sitä. Mahtava kirja, lukekaa siitä. Ja se teoria menee yksinkertaisesti niin, että joskus vahvuus on niin vahva, että siitä tulee heikkous. Ja joskus heikkous ei ole niin heikko asia, tai oikeastaan siitä heikoudesta voisi tulla suuri vahvuus. Ja tässä on mielenkiintoinen, että kun tarkistetaan nämä yritys- ja erityisen prosesseja, olen taas tivistynyt sen monta tuhatta sivua tutkimusta yhteen malli, ja se on tässä. Yrityksen ja erityisen hierarkia. 3 tapaa yrittäjiä erehtyä on tämä umpimähkäinen, joka perustuu siis puhdaisi tuuriin, kuten lotto. Kuka täällä pelaa lottoa? Jatkakaa vaan, se menee hyvän tarkoitukseen. Mutta se ei ole kovin järkevä. Ero jackpotissa teidän chanceit ovat 1/55 miljoonaa. Silti te pelat. Hurjaa. Mutta säkää. Tuuri on aina mukana. Mutta vielä paljon, paljon järkevämpi tapa yrittää ja erehtyä on tämä rationaalinen yritys- ja erityisprosessi. Ja tällä tasolla suomalaiset ovat maailman parhaita. Jopa suomalainen tapa puhua ja esitellä asioita on hyvin just tällaista, että hyvää iltapäivää, faktaa, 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 data, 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 data. Faktaa, faktaa. Onko kysyttävää? Hiljaisuus. Ja melkein aina eturivi on tyhjillä. Te olette varmaan viran puolella. Oletteko Suomesta? Tosi outoja mimmejä, mutta ne ovat täällä töissä. Se on ihan ihmeellistä. Ja tämä ylirationaalisuus on suomalainen vahvuus. Se on tuonut niin paljon hyvinvointia. Mutta harmillisesti, kun me luetaan paljon tutkimuksia, joka liittyy rationaalin prosessiin ja myös sitten intuitiivisia prosessia ja miten me tarvitsemme molemmat. Esimerkiksi Thinking Fast and Slow, Daniel Kahn, Nobelisti, joka selittää, että me käytämme joka tapauksessa molemmat järjestelmät. Hän nimeltä System 1 and System 2, joka on intuitiivinen, System 1, System 2, rationaalinen. Ja ne menevät ikään kuin käsi kädessä. Ja tämä on se mielenkiintoinen juttu, tämä rationaalinen prosessi on niin vahva Suomessa, että unohdetaan kokonaan käyttää tai edes uskalla käyttää intuitiivisia prosesseja, joka on yhtä tärkeää kuin Daniel Kahneman sanoi, että on tällaista hyvälaatuinen intuitio, joka perustuu asioihin, joka on runsasti tarjolla Suomessa, joka on kokemukseen, osaamiseen, näkemykseen,
niin sitä on niin paljon Suomessa, mutta ei uskallaan käyttää. Mulla on mahtava esimerkki siitä, mitä tapahtuu, kun ei käytetään vähän enemmän intuitio tavallaan rationaalisuuden päälle tai sen lisäksi. Mä olin puhumassa Hesarin tilaisuudessa 3 vuotta sitten, se oli iso puheenvuoro mulle, varmaan se ensimmäinen tästä sarjasta vuoden puhujana. Oli ihmeellinen avaus. Hesarin toimitusjohtaja tuli ja sanoi, oli 400 tärkeitä asiakkaita ja ihmisiä siellä, ja hän avasi puheenvuoronsa tällä tavalla. Hän sanoi, hyvät asiakkaat, hyvät ystävät, ne ovat eri ihmisiä tietenkin. Me olemme nyt mietineet ja tutkineet ja vähän odottaneet ja sitten tutkineet ja perin pohjin tutkineet ja mietineet. Ja nyt 9,5 vuotta myöhemmin meillä on mahtava innovaatio tulossa Suomen maalle. Se on nimeltään tabloidiformatti. The earth moved. 9,5 vuotta. Niin mitätön innovaatio. Mutta kun piti olla varma, ken kuusen kurkuttaa, sen katajaa kapsaa. Mutta teidän alalla tapahtui mahtava esimerkki siitä, miten voisi mennä tosi nopeasti. Mä olin puhumassa Satakunnalla Porissa OP Pohjola Pankin tilaisuudessa. Piti taas nipistää, että mulle annettiin juhlapuheenvuoro siellä, johon suomalaisuudesta. Se olikin hauska. Että OP Pohjalla, ne ovat vakuutusihmisiä, ne ovat ihan matemaattikkoja, vakuutusihmisiä, vakuutusalan ihmisiä. Ja ne keksi, että hei, nämä sairaalat ja tämä järjestelmä ei toimi kovin hyvin, jos me halutaan palauttaa ihmiset töihin nopeammin. Tämä kestää aivan liian pitkään. Okei, nyt nopea kokeilu, oma sairaala nyt pystyy. Kokeilevat vuoden, lopulta vain vuosi, ei 9 vuotta, vuosi ne kokeilevat. Ja sitten mitä tapahtuu? Hei, 40% ihmiset palaavat töihin nopeammin. Saman tien 6 sairaalaa. Tchak, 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 tchak. Yritys ja erehdys. Ja vakuutusihmisiä, ihan harmaa, tylsiä tyyppejä. Ja ne pystyvät innovoimaan niin nopeasti. Aivan mahtava esimerkki siitä, että miten yrityksen kautta ja jopa hieman intuition myös käyttäen voi saada siis jotain aikaiseksi. Mulla on myös oma kokemus tässä asiassa, nimenomaan kun te haluatte myydä uusi tapa tehdä asioita. Se oli vain faktaa. Täytyy myös kertoa tarinoita. Mene ihmisen sydämeen intuitio kautta. Se on tosi tärkeä ja mulla on hyvä esimerkki siitä, kun mä lähdin hakemaan yleisurheilu MM-kisat, mä olin hakemassa talviolympialaiset Suomelle ja mä epäonnistuin. Sekin on mielenkiintoinen, ei kukaan voisi olla lavalla suomalaisena ja sanoa, että minä epäonnistuin. Osaatteko sanoa, minä epäonnistuin? Sinä et osannut. Mä huomaan. Ja se on vaikea, mä tiedän, se on tosi vaikea. Joo. Tosi vaikea juttu, mutta siis se on ihan luonnollista, se kuuluu asiaan, se on matka onnistumiseen, on tämä epäonnistuminen. Ja mä olen epäonnistunut niin monta kertaa, mutta silloin tuli idea, joka ei edes ollut mun idea, että millä tavalla me saadaan yleisurheilun MM-kisat. Meitä vasta oli Berliini ja Moskova ja tarvitsivat paljon enemmän rahaa ja tiloja ja mahtavia stadioneita. Ja meillä oli läävä Helsingissä, joka on nimeltään Olympiastadion. Ainakin siihen verrattuna. Mutta miten intuition käyttäen onnistuimme? Tämä oli mun elämäni sales pitchi. Oletteko vielä herellä? Kuka haluaa kuunnella? Tämä on mun elämäni sales pitch. 100 miljoonaa euroa on jaettavissa netto Helsinkiin, jos voitamme. Vain tästä esityksestä. Okei, tässä se on. Erittäin epärationaalista. Puhdasti intuitio. Tai en sano sen niin, että kyllä faktat ovat pöydällä, mutta sen lisäksi intuitio. Olemme Nairobissa Lasse Virenin kanssa ja just ennen sitä mä soitin mentorilleni Martin Saarikangalle ja hän sanoi, että tosi kannustavasti jälleen kerran, että hän on ruotsikielinen suomalainen, tosi ärsyttävä tyyppi. Onko niitä täällä jo puhuvat ruotsia, tosi ärsyttäviä. Että edelleen, vaikka 2 vuotta peräkkäin vuoden puhujassa Suomessa suomeksi, edelleen hän puhuu mulle englantia, I don't know why. Mutta hän sanoi, että
Have a good trip to Nairobi, Andre, but you have no chance. Aivan ihana. Taas. Parhaat ystävät ovat kyllä myrkyä Suomessa. Anyway, ei se mitään. Mä olen siellä ja avauspuheenvuoro, viimeinen puheenvuoro, 6 kaupunki hakemassa tämä iso tapahtuma. Maailman 3. suurin urheilutapahtuma. Ja meidän puheenvuoro avaa minä. Se oli näin, että... Monsieur le président de l'IDOSAF, dear members of the IDOSAF Council, 29, we need 15. Niin. Minä neitonen sinulle laulan, kun omalle kullalleni. Niin. Minä neitonen sinulle laulan, kun omalle kullalleni. Jos olis valta, niin kuin on mieli, niin ottaisin omakseni. Jos olis valta, niin kuin on mieli, niin ottaisin omakseni. Kiitos. Tosi ystävällistä, mutta siellä Afrikassa ne oli ihan ihmeessään. Että miksi ne pistävät kaveri, joka ei ole ollenkaan suomalainen näköinen, laulamaan meille kansanlaulu, heillä on 30 minuuttia, 100 miljoonaa on jaossa, että ne ovat ihan hullu, epärationaalista. Ja meidän tarina oli seuraava. Mun takana hieno kuva Ferreira Silvasta, Brasiliasta, kultamitalisti vuonna 1952. Ja tosi tarina on se, että hän opi tämän laulun ulkoa vuonna 1952, koska hän halusi iske naisiin. Ja ei moni suomi-tyttö nähnyt sitten neikirimies ennen 52. Hän kertoi mulle, että tuli flaksi. Monta kertaa. Hänestä tuli suuri Suomi-fani ja tuli viimeisenä kertaa Suomen vuonna 2000. Ja kun hän näki meidän maajoukkueen, joka oli lähdössä Sydney olympialaisiin, hän spontaanisti lauloi tämän laulu heille. Ja tämä oli meidän tarina. Meillä ei ole Moskovan rahaa, meillä ei ole Berliinin mahtava stadion, mutta meillä on tämä kyky antaa ihmisille ikimuistoja muistoja meistä, koska me aidosti rakastamme yleisurheilua. Tulkaa meille. Ja sitten Suomi media ei ollut paikalla, mutta CNN oli paikalla. Ja kun Lamine Diack sanoi, and the winner is Helsinki. Sitten ollaan siellä CNN edessä ja ihan kännissä Lasse Virenin kanssa poolissa. Yöllä, kun me ollaan sankareita kaikkea. Mahtavaa. Luotakaa intuitio. Käytäkää tarinoita. Sitten työtä kovemmin ja fiksummin. Tässä kyllä suomalaiset ovat aika hyviä. Että pieni tietovisa kysymys. Ketkä ovat tällä hetkellä ahkerimmat eurooppalaiset? Ketkä ne ovat? Suomalaiset? Ei, te olette laiskoja. Ketkä ne ovat? Se on yllättävää. Viro, Saksa, se on hyvä intuitio, koska heille menee hyvin, eikö niin? Kreikalaiset, oikea vastaus siinä. Aplodit siitä. Saanko antaa tämä sulle? Tietovisa voittaja. Kreikalaiset, olkaa. Onneksi olkoon. Oletko sinä googlannut tämä? En. No hyvä. Mun poika on ollut sinua kuuntelemassa, mä tiedän. Voi vitsis, okei, harmi. Se on mun lempi trick question, ja mä olen kirjoittanut ekonomilehdestä tästä asiasta. Se on yllättävää, eikö niin? Mutta ei kannata nauraa liian kovaa, koska kun mä tulin Suomen Jyväskylään vuonna 1992, kyllä te olitte aika kreikalaisia näköisiä. Että kyllä oli työttömyysaste 22 Keski-Suomessa, ja pankit feilas aika kovaa, ja kun on kreikalainen meininki, ja tällä hetkellä nyt ollaan velko, tämä julkisten menojen kasvu on just sellainen, että se on melkein 60% BKT:stä, silloin se oli 64% BKT:stä, että ollaan aika lähellä se kriittinen paikka tekemään niitä muutoksia, joten tämä on äärimmäisen tärkeä asia, että on 3 asiaa, jotka vaikuttavat työtuottavuuteen. Tämä työpanos, mutta vielä, mikä on tosi tärkeää, on tämä työäly ja se työkulttuuri, joka on siellä sitten, joka on tavallaan vipu siitä. Sitä työmäärää, joka laitetaan.
No, työälyä on paljon Suomessa. Teillä on, Suomi on tilastollisesti maailman paras IT-maa. On tarjolla järjestelmiä, tietoa, mutta jostain ihmeen syystä ei käytetä niitä. On tämä, just tämä riskinottokyky ei ole hyvää. Asiat menevät hitaasti. Toisaalta Suomi on erittäin vakaa maa. Se on vahvuus, mutta joskus se vahvuus on myös heikkous. Mutta mikä on, minulla on teille yksi suomalainen kulttuurinen pipi ja yksi etu. Mikä on suomalainen suurin työkulttuurinen etu? Te olette maailman parhaita. Ja se on niin läsnä, että te olette ikään kuin kaloja vedessä, joka ei näe sitä vesi ympärillä. Mikä on sitten teidän suurin etu muihin maihin verrattuna, kun puhutaan työkulttuurissa? Mikä se on? Rehellisyys. Aivan oikein. Rehellisyys ja tämä luottamusindeksi. Mä teen tämä joka paikassa, missä mä puhun. Ja tämä on mun oma tutkimus. Tämä on tutkimus. Että älä koske vielä. Tämä on tutkimus menellä. Jos tämä tapahtuu Suomessa, prosentti väestöstä, joka on sitä mieltä, että jos poliisi löytää tai tuttu löytää lompakon, niin se tulee mulle takaisin. Heitäkää numeroita 0-100. Mikä se olisi? 98 on aika lähellä, oikein vastaus on 97. Onneksi olko? Mutta jos se on tuttu, joka löytää, sitten se romahtaa. Sitten se on vain 94%. Ja molemmissa suomalaiset ovat ykkösiä maailmassa. Ykköspaikka. Miksi tämä on tärkeä? Jos luetaan työsosiologia, ajattelijoita ja tutkijoita, jotka ovat tutkineet tätä asiaa, Francis Fukuyama, The Book of Trust esimerkiksi, jo tutkii tätä asiaa, että yhteisössä, jossa on korkea luottamuksen indeksejä, kaikki tapahtuu varmemmin, nopeammin ja lopulta halvemmin kuin muissa yhteisöissä. Että tämä on mahtava menestyksen ajuri. No sitten, mikä on suomalainen työkulttuurinen pipi? Mikä se on? Se on teidän alalla. Se on yksi syy, miksi tämä sote-uudistus minusta ei tökkii pahasti. Mutta se on, ei ole vain tällä alalla, se on melkein joka paikassa. Se lähtee taas vahvuudesta. Vahvuus suomalaisessa kulttuurissa, joka on tämä itsenäisyys. Se kuulostaa niin ihanalta, tämä itsenäisyys. Suomen itsenäisyys. Olen itsenäinen. Olen maatilalla ja mä teen kaikki itse. Mä olen niin ylpeä siitä. Ja, mutta mitä tapahtuu, kun ollaan sitten opetanut ihmisiä, että sinä olet insinööri, sinä olet lakimies, sinä olet hoitaja. Että tämä on me ja he ajattelua. Ja kun ihmiset tulevat töihin, että mitä tapahtuu, että tämä on minun tonttini. Sinä olet toisesta ministeriöstä, älä puhu mulle. Sä olet toisesta osastosta, älä puhu mulle. Tai toisesta kunnasta, älä tuu tänne. Tämä on meidän pieni tontti täällä. Minun tonttini. Ja sitten laitetaan tämä loistava hiljaisuuden kulttuuri. Aivan mahtavaa. Kun nämä ihmiset eivät puhuvat keskenään. Tämä erikoishoitopiirit ja tämä peruspalvelut ja sosiaalipalvelut, ei te jopa tällä alalla ei osaatte keskustella keskenään. Ja jos katsotaan nämä kunnat, tämä on niin hauska ulkomaalaisen silmiin, että ulkomaalaisen silmiin koko tämä populaatio, koko tämä 5,4 miljoonaa ihmistä mahtuisi yhteen Istanbulin osa kaupunginalue. 5 miljoonaa ihmistä, kun siellä asuu 16 miljoonaa. Ja silti halutaan pilkoa tähän porukkaan 300 eri kuntiin ja kaupunkiin, joka hallitsevat itsenäisesti sosiaalista ja terveys- ja opetus sitten järjestelmiä. Ihan crazy. Oikeasti, miettikää he. Tehokkuutta tarvitaan lisää, mutta se lähtee vain sitä kulttuurinen sitten tämän muutokseen. Joka liittyy kommunikaatioon, yhteistyöhön, toista hyväksymistä. Vaikka hän on insinööri, hän on hyvä tyyppi. Eikö niin? Vaikka hän on lääkäri, voisi olla hyvä ihminen. Eikö niin? Tällaista ajattelua pitäisi muuttua.
No sitten tämä sisu on äärimmäisen tärkeä asia, että mä en tiedä sisusta mitään, mutta se on mahtava voimaa muutokseen. Se vie meitä siis tästä status quosta muutokseen vauhdilla, jos se esiintyy. Ja se on esiintynyt sodan aikana, laman aikana, mutta missä se sisu nyt on? Oletteko sisukaita vielä, suomalaiset? Oletteko? No katsotaan kohta. Mä vain huomaan, että ainakin kotona siis se esiintyy, kun tämä savolainen herää vähän myöhässä, että hän on aivan eri ihminen. Hän sanoi, että no nyt, mies, lapset, outpäri, syömään, auto, koulu, bang, bang, bang. Hei, rookie ver, baby. It's only breakfast. Vai mikä voimaa? Tiedätkö, se oli kovin elegantti tämä sisu. Että havuja perkelee, läpi harman kiven perkelee. Se aivan ihanaa. Ei kovin tyylikästä, mutta voimakasta on. Käytäkö sitä. Se on niin, niin tärkeä asia. Ja sitten se viimeinen asia. Te voitte unohtaa kaikki, mitä olen sanonut tähän mennessä, koska tämä viimeinen asia on kaikista vaikein ja tärkein asia. Ja se on teatteri-ihminen. Kun katsotaan vähän meidän oman alueen ulkopuolelle. Se on teatteri-ihminen 150 vuotta sitten, joka minusta keksii strateginen ajattelu ydintä yhteen lauseeseen. Kun hän kirjoitti, ole oma itsesi, kaikki muut ovat jo varattuja. Eikö se ole mahtavaa? Oscar Wilden, tämä ole oma itsesi, on niin, niin vaativa. Se on se tapa löytää se oma tapa tehdä asioita, joka on just meidän realiteeteihin, meidän olosuhteisiin sopivin ratkaisu. Hienoa, että meillä on nämä maakunta-ajattelu ja 5 maakunta-ajattelu sitten tällä alalla, että voisi olla räätälöidä sitä hyviä ratkaisuja muualta, mutta kuitenkin just ne, jotka sopivat meihin parhaiten. Ja täällä tarvitaan itseluottamusta, aitoutta ja persoonallisuutta, oma peräisyyttä. Ja tämä on just se, että kun suomalaiset katsovat itseään, niin ne sanoo, että mä en ehkä pysty tähän, ja tämä ei minusta tule mitään, ja ei tämä ole mitään kummallista, että mulla on 5 tutkintoa ja puhun 7 kieltä, ja voi, kun mä voisin olla vielä parempi ihminen. Ja tällaista. Ja myös sitten muihin silmiin, että se konteksti on niin tärkeä, että mulla on hyvä esimerkki, taas savolainen vaimoni, joka on tosi mielenkiintoinen savolainen, suomalainen nainen, että täytyy sanoa, että hän on melkein täydellinen nainen. Hänessä on vain 2 isoa vikaa. Se ensimmäinen vika on se, että hän ei puhu ranskaa. Mutta mä oon päässyt siihen tulokseen, koska mä oon myös suvaitsevainen ja avoin, mä oon päässyt siihen tulokseen, että voi olla hyvä ihminen, vaikka ei osaisi ranskaakaan. Mä oon tosi avoin jo. No vitsi. Mutta sitten toinen asia on tosi, tosi paha ja vakava, että mun vaimo vihaa huippu-urheilua. Ja mä oon ollut alalla koko ajan Veikkauksen johtajana ja yleisurheilun järjestämässä. Hän vihaa ja kaikesta eniten hän vihaa Kimi Räikköstä. Ja perustelu. Hän sanoi, että kulta, kun hän puhuu, hän on niin tylsä, se on meidän brändille tosi huono maailmalle, bla bla bla. Ja mä yritin selittää, että konteksti on se tärkein. Mä yritin selittää, kulta, minä olen Montreali-poikia. Minä olen formula-poikka. Ja tiedätkö mitä? Mun serkuja, mun ystäviä, kaikki me Montrealin miehet, me rakastamme Kimiä. Me rakastamme Kimiä, koska hän on niin outo. Hän on niin outo. Tiedätkö, hän on, ja, mutta se on täydellistä siihen kontekstiin. Hän on meidän silmiin ja korviin the man of ice from Finland. No fear of death. Shut up, I know what I'm doing. Aivan loistava tyyppi. Mahtavaa. Heikoudesta voisi tulla vahvuus tietyssä kontekstissa, jos ymmärrämme sen tarpeeksi hyvin. Ja tämä on just tämä haluttuvuus ja erottuvuusanalyysi, että täällä on se paikka, missä lisätään enemmän arvo meidän asiakkaille, meidän potilaille, kun me teemme just asiat, jotka ovat heille räätälöity, kun tämä ihminen ensin ja ihminen ympärillä tehdään asioita, jotka ovat just heille
uniikki ratkaisu. Niitä pitäisi kehitellä. Kaikki voittaa, kun löydetään se ainutlaatuinen tapa menestyä tällä alalla ja muilla aloillakin. Mutta sitten tämä on mun viimeinen malli teillä, tämä on itseluottamuksen ketju, että onko suomalaisella huono itsetunto? Onko teillä? Mä luulin niin, mutta kun tutkitaan asiaa, että Jyväskylän yliopistossa, Helsingin yliopistossa on tutkittu asiaa, että mulla on hyvä uutinen teille, että suomalainen itsetunto ei ole hyvä. Se ei ole huono. Se on normaali. It's the bell curve. Joten lähtökohtaisesti tämä arvoistus ei ole ongelma. Rohkeutta on, ainakin silloin tällöin, kun sisua esiintyy. Luottamusta on, onko mun lompakko vielä siellä? Hyvä. Luottamusta on, katsotaan jos se tuli mulle takaisin. Tietoa on, riskinotossa pitäisi vähän luottaa ehkä enemmän intuitio Suomessa, mutta kokemuksia menestyksestä. Pieniä asioita, jotka saa semmoinen kokemus menestyksessä, ovat äärimmäisen tärkeitä. Mulla on hieno tarina siis Jallis Harkimolta, kun mä haastelin Jallista, että mä kysyin, että Jallis, mistä sun itseluottamus tulee? Sä oot uskomaton kaveri, sun on niin paljon sitä itseluottamusta. Mistä se tulee? Sä et ole edes fiksu. No se, hän on vanha tuttu, mä voin vähän vitsailla hänen kanssaan. Mutta hän sanoi, että joo, hyvä kysymys. Että kun mä olin nuori, mä olin puoli vuotta merellä yksin ja mä melkein kuoli 2 kertaa. Sitten mä hiffasin, että ei ole mitään pahempaa kuin kuolemaa. Kuolema on pahinta. Joten kun mä tulin takaisin Suomeen, mä voisin tehdä mitä vaan, jos kuolema oli tässä mukana. Joten hyvät ystävät, mä haluan, tämä on pieni sisutesti teille, koko alalle. Tämä on hurja hyppy tuntemattomaan, mutta mä takaan, että jos te teette tämän, teidän itseluottamus muuta koko alan, koko sote-alan muuttuu. Kuka on mukana? Okei, tämä on tosi vaikea, kaikki ylös, tosi vaikea. Tämä on erittäin vaikea tehtävä, mutta mä luotan teihin. Nyt kun on ongelma tehdä yhteistyötä tällä alalla, mä haluan, että te otatte kollegaa sitten hartioilta näin, niin kuin iso joukue, niin kuin näin, ketju. Tämä on teidän ketju, iso joukue. Ja näytetään, että te voitte liikkua vähän. Joo, oletteko valmiina? Tämä on tosi vaikea tehtävä. Nyt tulee vaikea tehtävä. Oletteko valmiina? Tuossa se on. Tulkaa vaikka kaveriksi. Ja tämä on teidän tehtävä. Ykkäkko. Sote-sankareita. Ykkäkko ne. Ketä ne on ne sankarit? Sellaiset sankarinaiset, jotka hoitavat sydämellä sairaita. Babam bam. Ketä ne on ne sankarit, sellaiset sankarimiehet, jotka antavat niin monille toivoa. Me ollaan sankareita kaikki, kun tehdään enemmän yhdessä. Me ollaan sankareita sote-alan. Ihan jokainen. Vielä kerran. Me ollaan sankareita kaikki, kun tehdään enemmän yhdessä. Me ollaan sankareita sote-alan. Ihan jokainen. Kiitoksia. Herra aplodit. Mahtava Andre Sakel. Kiitoksia. Kiitos.